Moikka moi taas kaikille ja tervetuloa tänne Vubu TV-kanavan pariin. Tänään pelataan Robloxia jälleen ja pelinä olisi tällainen kuin Moving Day. Tää on ilmeisesti joku kauhupeli, joten tiedossa on taas jotain säpinää, mutta nyt me ollaan jonkun Maikin talolla ja tossahan toi taitaa ollakin. Kiva neule. Hei kaveri, teillä kesti vähänkään tulla tänne. No joo, meillä oli noit muuttolaatikoit. Anyways, mitä te tykkäätte tästä mun talosta? No me rakastetaan sitä, mutta me ei ole kyllä nähty sitä vielä, että näyttää oikein kivalta. Kiva kuulla, tulkaa sisään, no kiitti. Me ilmeisesti asutaan tämän Maikin kanssa. Hei, kattokaa. Tällä on pahamaineisia tauluja. Mitä pahamaineisia tauluja, joo. Jotenkin toi jo tuo mieleen sen, että tää ei ole ihan ok tää juttu. Koska toi kämpinghän on kauhupeli. Mut hei, nyt tää kysy mitä mä haluan syödä. Mä valkkasin tuot jätskii. Mut tää ei kuunnellu. Tää tekee silti takoja. No tehköön takoja. Mä syön sitten sitä mitä tarjotaan. Aikamoinen haussi täällä Maikil täytyy sanoa. Kyllä täällä mahtuu olemaan. Kattokaa. Okei, mut hei, takot on nyt valmiina. Ottakaa siitä. Jei, kiitti Maikki. Mihin se Maikki lähti? Se lähti johonkin. Maikki. Maik. No joo, ei kun tossahan se on tossa kulmalla, okei. En mä sit tiedä paljon näitä olisi kannattanut syödä, mutta mä purasin vähän sen. Ihan vähän vaan, ei paljon. Mutta mihin nyt meet? Okei, Mike lähtee nyt johonkin. Mike lähtee hakemaan lisää huonekaluja, okei. Mutta se tuleekin huomenna aamulla takaisin, eli se jättää meidät tänne oman onnemme nojaan. Mike pyytää meitä lupaamaan, että me ei tehtäisi mitään tyhmää. Lupaatteko? Totta kai me luvataan, me ei tehdä varmaan mitään tyhmää. Mä menen ekana tänne makkariin ainakin tämän mun takon kanssa. Hei, mitä nyt tapahtuu? Nyt on heti jotain power issuesseja. Okei. Nyt rupee tapahtuu ja pahoja tapahtuukin. Palot meni vähintään. Sähköt poikki. Nyt pitää löytää sähkökaappi varmaan. Oh, joku löyskin näköjään sen. Oh. Se tarvitsee avaimen. No ei sitä sitten saatukaan auki. Nyt pitää löytää avain. Tietäisikö joku, missä on avain? Mä nimittäin en tiedä. Perfect. Joku löysi avaimen. No niin, hyvä. Vihdoin tästä tilanteesta päästään siis pois. Se oli aika nopeeta. Valot tuli saman tien. Okei, nyt pitäisi mennä varmaan nukkumaan, koska kaikki on tosi väsyneet noiden takojen jälkeen, kun ne söi niitä ihan tukkoon itsensä. Hei, nyt mä menen tänne. Mikä on mun sänky? Mä en tiedä. Mä menen etsimään. Noni, nyt siellä päästään asiaan. Nyt pitäisi kertoa jotain kauhutarinoita. Ja niitä jotkut kyllä inhoa, mutta niin minäkin. Mut silti mä haluan kuulla niitä. Okei, saaks tässä vaiheessa korvatulpat laittaa? Aa, joku rupesikin jo kertoa siellä tarinaa. Jotkut tyypit lähti jonnekin kämpingille. Ai jahas, mähän oon itse siellä mukana. No, sehän on nice. No, mitäs sit tapahtuu? Mitä nämä sivuäänet on täällä taustalla? Okei, nämä on näitä Roblox-ääniä. Nyt menee jännäksi, mutta ihmissusi tuli nappaamaan ne kaikki. Oh, tää on taas tää sama susi sieltä Riding Hoodista. Tää ei jätä rauhaa. Mitä sitten tapahtuu? Sanotaan, että ne retkeilijät on jossain luolassa kadonneena. The end. Okei, se oli kiva tarina. Mitä tykkäsitte? Oli oikein kiva. Oli yhtä synkkä kuin toi taulu tossa seinässä. Creepy. Noni, mennään nukkuu sit vaan. Muuten nähdään vaan painajaisia. No nythän ei enää mitään painajaisia. Nyt on hyvä olla. Mikä hyyty? Täydellinen hiljaisuus. Mikä se oli? Hello. Is it me you're looking for? Is someone there? Onko siellä joku? On siellä varmaan joku. Okei, pikkuhiljaa rupeaa vähän itteekin jo jännittää, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu. Okei, toi kuuli jotain. Mitä kuulit? What did you hear? Kuulin oven pamauksen. Jonkun pitää olla sisällä talossa. Joo, niin täällä onkin. Täällä on ihan sikana jengi. Okei, älkää huoliko. Mitä? Mitäs nyt tapahtuu? Tää ei näytä hyvältä.
Ei näytä hyvältä, mä meitä näkki. Ui, oo. Ai, tää tuli taas tää. Run. Mikä toi on? Kaksipäinen monsteri. No niin, nyt tää menee pahaksi. Hirveä ääni. No niin, se jäi tonne kirjahyllyyn eteen. Etsii varmaan jotain hyvää romaania. Sieltä ei löydy sellaista. Okei, mä pysyttelen täällä sängyssä. Tää on varmaan turvallinen paikka. Kiva valoshow täällä on. Mikä toi punainen valo tossa katossa on? Ei, nyt toi tuli tänne. Ai, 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 ai. Toi tuli tänne. Ei. Mihin mun pitää mennä? Mä menen tänne kirjahyllyyn. Oh, nyt toi on taas tossa. Mikä toi on? Mikä se oli? En tiiä. Mut nyt meidän on aika lähteä tästä paikasta. Joo, no niin, Maikin talo ei ollut turvallinen, mutta hei, Maiko täällä taas. Mitä te teette vielä ylhäällä? Eikö tän pitänyt tulla vasta seuraavana päivänä? Kaveri tulikin jo takas. Tässä Maikissa on kyllä jotain todella hämärää, mä en usko tätä yhtään. Vai onko sittenkään? No, tiedä sitä. Mutta ei tykkää hirveästi vitseistä tää Mike ilmeisesti. Tykkäisit nyt kuitenkin. Whatever. Nyt se menee nyt nukkumaan näköjään. Okei. Okay. Kehottaa meitäkin tekee samanlailla. Luulet sä, että mä menen nukkumaan? Mike, no way. Mä en oo menossa nukkumaan. Mitä nyt tapahtuu? Okei. Okay. Otetaan kuorma-auto ja lähdetään menemään. Mä oon ihan tässä messissä kanssa. Lähdetään menemään. Maikin talo ei oo hyvä paikka elää. Mike aiheutti näköjään ihan itse tän näin, vaikka me varoitettiinkin siitä. Se on ihan totta. Lähetään menee. Okei, nyt ollaan pihassa. Tässä on jotain samaa kuin tuossa Grannyn pihassa. Ja näissä kaikissa muissakin peleissä. Hei, täällä on jotkut renkaan jäljet. Seurataan niitä. Onkohan tää joku ansajuttu? Mä voisin kuvitella. Meidän pitää nyt ilmeisesti kuitenkin seuraa näitä jälkiä, oli mikä oli. Ei näytä hyvältä, mutta mikä tää on? Tuolla on joku valo. Kuu. Siellä on muuttopäivän rekka, enemmänkin tuomiopäivän rekka. Mitäs sille on tapahtunut? Tää on tuhottu. Tää on tuhottu. Sit on renkaat puhkottu, ei siinä ole mitään tuhottu. No okei, on siinä moottorissa ehkä jotain häikkää. Tää taisi olla huono idea. Monsteri voi kyllä hyökkää ihan milloin vaan, mutta... Mutta mennään nopeasti kotiin ennen kuin on myöhäistä. No mihin kotiin? Maikin kotiin vai? Eihän meidän piti muuttaa sen luokse asumaan. Mistä me muuten sinne muutettiin? Okei, mä lähden menee. Muuttopäivä sai dramaattisen käänteen. Mitä tässä oikein tapahtui? Gotcha, mitään. Nyt tää tuli tänne näin riahu. Mitä haluat meistä? Tää on jotenkin tuttu lause, kun mä olisin kuullut tää ennenkin. Tää on varmaan joka näissä Roblox-pelissä. Joo. Mikään sielu ei astu mun taloon. Nyt kuolette kaikki. Oh my. Oh my. Nyt menee heikosti. Luolaan. Nyt nopeasti pitää löytää joku luola. En mä oon nähnyt mitään luolaa täällä. No okei. Okay. Me ollaankin jo luolassa. Tää oli hyvä. Ei, kun ei ollakaan täällä sisällä. Nyt pitää mennäkin ulos yhtäkkiä. No tämähän oli päättäväistä. Mistä pitää mennä ulos? Nyt tää on romahtanut. Oh. Täältä pitää löytää joku uusi tie. Mikä se voi olla? Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Kumman mä valkkaan? Onko se tämä? Mein tästä... Väärä tie! Nyt nopee ulos. Pääsin. Jes, mä menen tästä näin. Huhhuhuh, olipa muuten täppärä, kattokaa, oi, on pahan näköistä. Feissi edellä maahan. Noni, okei, mut homma jatkuu nyt vaan tästä. Mikäs ihme paikka tää on? Mä voisin kuvitella, mikä paikka tää on, mut mä en nyt sano sitä, mikä tää on, mikä mulle tulee tästä mieleen. Tää on varmaan horna. Sanoinpas sen kuitenkin. Mut hei, nyt me ollaan lähellä, nyt me ollaan lähempänä kuin koskaan, mut mä en tiedä mitä. Tää on ihan kuin Indiana Jones. Okei, jos mä tästä taas selviin, niin kyllä mä ihmettelen. Kuinka monta robuksia mulla menee tässä pelissä? Joo, siis tää on ihan kuin se Indiana Jones ja Tuomion temppeli, vai mikä sen nimi on se elokuva? Tulee ainakin se mieleen, se on ollut varmaan vaikutteena tässä. Näin, okei, nyt pitää mennä nopea jonnekin tästä. Oh, toi meni osiksi. Okei, okay. So far so good. Nyt on mennyt ihan hyvin tähän mennessä. Nyt täältä pitää varmaan päästä täältä
kelosta veke, mä en tiedä miten. Mä seuraan tätä, jolloin tää Jurassic Park-reppu, tää varmaan tietää, tää näyttää eräihmiseltä. Aha, tää olikin vaikeampi kuin mä kuvittelin. Ei, mä kuolin. En ehtinyt ajoissa ulos. Noniin, mä painan tosta continue. Mä joudun maksaa nyt robuksia, valitettavasti. Mut hei, mä pääsin eteenpäin, yes. Mä vähän arvelin, että tässä käy tälleen. Okei, nyt mun pitää päästä johonkin. Okei, nyt mä joudun varmaan ehkä neuvotteluun tämän kanssa. Voiko tämän kanssa neuvotella? Siellä on joku muukin vangittuna. Kuka toi on? Name is Gary. Okei. Asuin samassa talossa kuin missä te asuitte. Okei, ennen kuin se napattiin. Tämä Maikin talo on ihan hirveä. Ei olisi pitänyt muuttaa. No mut hei, ei voi enää mitään. Mä tein väärän ilmoituksen vaan. Muuttopäätöksen. Okei, mitä nyt pitää valkkaa? Nyt pitää valkkaa, että säästäks mä Maikin vai Garyn vai molemmat. No, mä en tiedä mikä tässä kannattaa vastaa, mutta mä valkkaan ne molemmat. Kai se olisi ihan kiva vaihtoehto. Ei oo kiva jättää yhtä tonne häkkiin. Mitäs nyt tapahtuu? Tapahtuuko tässä mitään? Aika kuluu. Molemmat. Ahaa. Okei, tätä naurattaa tää mun valinta. Okei, en mä yhtään ihmettele niin muakin, koska mä en tiedä mitä mun pitäisi nyt tehdä. We have a deal. No meillä on nyt täällä hyvä diili näköjään. Okei, nyt mun pitää niinku taistella tota vastaan. Hyvä valinta. Kannattiko? No totta kai kannatti, mä teen aina vaan hyviä valintoja. Okei, nyt mä joudun jonnekin pelikentälle tästä. Tää ei taida tulla hyvää jälkeä. Oh, prepare to die. Mä valmistaudun kuolemaan. Katsokaa tota. Se on varmuuden vuoksi laittanut emojin tohon noin, että tietää, että on varmaan vihan eikä iloinen. Mitä mun pitää tehdä? Mulla on pyssy kädessä, mun pitää ampua toi. Oi, vitsi, tää on vaikee. Ei mä tuu selviä tätä. Mitä mun pitää niinku tehdä? Oo, mä ammun ja... Oi, mitä, mikä tää on? Oo. Mä en tuu selviämään tästä mitenkään. Kattokaa noita. OMG. Mä en ois arvannut, että tää muuttopäivä päättyy tällaiseen sekoiluun, mutta tota... Ei saatu edes laatikoita paikalle. Ei. Ei, tässä ei tuu kyllä hyvin käy. Mä katsoin, ei, tää on ihan punaisella, tää on punaisella. Game over, ei, nyt mä kuolin. Mä painan tosta continue, mä joudun maksaa robuksia. Oh, tää peli tulee taas kalliiksi. Ei mä haluu mitään, mä haluun voittaa tän monsteryyn. Eikä, taas on punaisella. Ai. Mitä toi tekee? Se on selin. Mitä, nyt se kääntyy. Okei, mitä mun pitää tehdä? Ketä mun pitää ampua? Mä en tiedä. Tää on liian tehokas. Voiks tätä voittaa? Ei, pitääks mun ampua nää tyypit? Okei. Mun pitää ehkä ampua nää mun selän takana olevat tyypit. Mä en vaan keksinyt sitä aikaisemmin. Oi. Siinä ne meni. Okei. Mitä nyt? Oh, toi kärventää mut. Tuolla ei enää ole paljon helttiä. Mun on pakko... Ei, nyt taas se ton keksi. Ei. Game over. Jouduin taas ostamaan itselleni elinaikaa, mutta hei, nyt tää jatkuu. Mä sain sen. Yes. Missä on Mike ja Gary? Tuolla ne on. Mike. Kiitti, hei, kun pelastit meidät. Mike on vähän järkyttynyt. Ravistellaan vähän sitä, kyllä se siitä. Joo, mä oon vähän niinku tärinä kunnossa täällä. No en mä yhtään ihmettele, että oli rankkaa olla häkis. Voiko joku kertoa, kuka tää Gary edes on? Ei mitään, tää loppu tähän. Boss ending. Okei, oliks tää bossi? Tää Gary? Vai kuka? No, ihan sama. Sellainen oli Moving Day. Toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas. Moikka!